joitakin asioita tuossa tuli mieleen. Ensin alkuun täytyy todeta, että tässä asiassa olen vähän eri linjoilla kuin tuo Pajuojan Matti. Kun katsoo tuota meille jaettua materiaalia, joka on tänään jaettu, niin siitä voi tehdä sellaisen havainnon, että Lohjalla tonttien hinnat on suurin piirtein puolet siitä, mitä ne on esimerkiksi Vihdissä. Ja me tiedetään, että Vihtikään ei sillä tontimyynnillä rikastu. Kun tätä tontihintaa mietitään, niin aina täytyy sitten katsoa, että kuinka paljon se kunnan osuus on ollut siinä. Kuinka paljon kunta on joutunut satsaamaan ennen kuin tämä tontti on saatu kaupaksi. Eli mikä on se infran osuus, joka lainsäädännön mukaan kuuluu kunnan suoritettavaksi. Jos otetaan huomioon kaikki se kunnan velvollisuudet, kadut, puhdasvesi, viemärit, sitten nämä viheralueet, jotka aina tulee mukaan myöskin siihen kaavaan, ja sitten tietenkin myöskin päiväkodit ja koulut, kaikki on sitä infraa, joka periaatteessa pitää ottaa huomioon silloin kun lasketaan sitä tonttien myynnin kannattavuutta. Tätä alasta tonttihintaa on usein perusteltu sillä, että tämä on satsaus tulevaisuuteen, eli tämä alaisella tonttihinnalla saadaan uusia asukkaita kuntaan, mutta sitten on tehty myöskin tämmöisiä tutkimuksia, joiden mukaan 10-15 vuotta menee tällä nuorella perheellä ennen kuin se on nettomaksaja, että siihen saakka se on tuota nettosaajakunnasta, niin silloin täytyy kysyä, että kuinka kannattavaa tämä loppujen lopuksi tämä alhaisten tonttihintojen pitäminen on. Mä sanoisin, että vähintään 10 vuotta on se aika ennen kuin näistä uusista perheistä kunta pystyy tienaamaan. Ainoa, minkä uudet perheet maksavat, on tietenkin se kiinteistövero, jos on omistettu tonttia. Vuokratontilla ei ole edes sitä kiinteistöveroakaan maksettava siitä tontin osuudesta. Jos nostetaan tonttihintaa Lohjalla, niin joutuu myöskin sitten kysymään sitä, että menettääkö Lohja jotakin, meneekö tämä Lohjan houkuttelevuus saman tien. Jos korkeilla hinnoilla pystytään Vihdissä myymään, niin se sitten Lohjalla pystytään myymään samoilla hinnoilla. Sitten toinen asia tässä yhteydessä on se, joka tulee mieleen, niin jos otetaan tuo haja-asutusalueen rakentaminen, niin siellä tilanne on sellainen, että se tontinomistaja maksaa kaikesta. Se maksaa puhtaasta vedestä, viemäreistä, usein jonkun osuuskunnan kautta. Ja kunnalla ei ole periaatteessa minkäännäköisiä velvoitteita siinä suhteessa, niin tällä joutuu tarkastelemaan sitä näkökohtaa, että pitäisikö kuitenkin muuttaa vähän asennetta ja suosia vähän enemmän tätä haja-asutustyyppistä asumista, jos ajatellaan ihan taloudellisin perustein. Tällä hetkellä tilanne on sellainen, että kun valtuusto päättää näistä tonttien hinnasta, niin päätös joudutaan tekemään aika lailla umpimähkään. Meillä ei ole sellaisia perustietoja siitä, että mistä tämä tontin hinta muodostuu. Ja tämän vuoksi minulla olisi sellainen kaino toive, että voisiko valtuustolle saada tiedon siitä, että miten kannattavaa tämä tonttien myynti nykyisillä hinnoilla on. Ja kun otetaan huomioon kaikki se edellä mainittu kunnallistekniikka, joka kaupungin pitää kustantaa. Minulla oli, arvoisa puheenjohtaja, alun perin tarkoitus tehdä ponsiesitys tästä asiasta. Mä toivon, että ilman ponttakin tätä asiaa lähdetään valmistelemaan. Jossakin vaiheessa saadaan sitten tällainen selvitys.